Arvoisa puhemies, komissaari, on erittäin tärkeää, että vähennämme päästöjä liikenteen sektorilla. Tiedämme, että se on ainoa sektori, missä päästöt ovat vain kasvaneet ja kuorma-autot, raskas liikenne tuottaa 25 prosenttia EU-maantieliikenteen päästöistä. On siis perusteltua, että tähän kiinnitetään huomiota. Kuitenkin on tärkeää, että kun asetamme näitä tavoitteita, huomioimme erilaiset olosuhteet Euroopassa. Itse edustan täällä suomalaisia. Tiedätte, että Suomessa on hyvin pitkät etäisyydet, harva asutus ja kylmä ilmasto. Ei siis ole ollenkaan realistista eikä edes kustannustehokasta ajatella, että nopeasti siirtyisimme sähkörekkoihin näissä olosuhteissa. Olosuhteet ovat aivan erilaiset kaupunkiliikenteessä, jakeluliikenteessä, bussiliikenteessä, missä sähköistäminen voi hyvin nopeastikin olla edessä. Olosuhteiden johdosta Suomessa käytetään poikkeuksellisen painavia, suuria rekkoja, ja tämä on meille kustannustehokas tapa vähentää päästöjä, koska pystymme tonnia kohden tuottamaan vähemmän hiilidioksidipäästöjä isolla rekalla kuin se, että meillä olisi kaksi tai kolme rekkaa kuljettamassa tätä samaa lastia. Näin ollen on tärkeää, että huomioidaan alueiden erilaiset olosuhteet, kun asetetaan näitä tavoitteita. Meillä on tavoitteena nyt, että vuonna 2040 90 prosenttia uusista raskaan liikenteen autoista olisi täysin nollapäästöisiä. On tärkeää, että nämä isoimmat yhdistelmät rajataan tästä nyt ulos, mutta samoin meidän pitää lisätä teknologian neutraaliutta tässä, huomioida biokaasu, uusiutuvat polttoaineet, edistää elinkaareen perustuvaa laskentamallia. Itse kannatan, että lisäämme tähän myös tuon carbon correction factorin, hiilikorjauskertoimen, jolla voimme tuoda teknologian neutraalin ulottuvuuden tähän.